Bileet. Tervetuloa Sametin kokkiohjelmaan. Tänään keitämme viinaa. Mun kavereilla on jano, ja ne tuolla jo lasit ojossa odottelee, että mä tuun juottamaan niitä, joten eiköhän pistetä sihijuomat tulille. Sitruunoita. Pestään. Pilkotaan. Suodatin pussiin. Inkivääriä. Suodatin pussiin. Taateleita. Suodatin pussiin. Ineen. Taloussokeria. Ineen. Fariinisokeria. Ineen. Kiehuvaa vettä. Ineen. Kun elämä antaa sulle sitruunoita, niin tee sihijuomaa ja järkkää bileet. Vai miten se meni? Viinihiivaa. 27 asteista vettä. Annetaan hengaa 15 minuuttia. Ineen. Pektolaasi. Ineen. Ravintosuola. Ineen. Vesilukko. Asennetaan. Täällä on oikein leppoisa ruplatus käynnissä. Nyt sitten vaan venaillaan sen puolitoista pari viikkoa, että vesi muuttuu hiljalleen viiniksi. Osa jengistä sanoi, että ne oli inspiroitunut tuosta mun kokkausvideosta, jonka mä tein. Mä näytän teille, että mitä kaikkea muuta voi tehdä niillä täysin samoilla aineksilla. Eli tässä mulla on tosiaan riisinuudeleita ja sitten kasviksia, joita mä valmistelin mun edellisellä videolla, niin katso siitä videosta, että mitä kaikkea tässä on. Niin näistä täysin samoista jutuista voi tehdä myös tällaisia tosi kätsiä salaattirullia. Ja tää on niinku siis ihan idioottien ruokaa. Eli jos sä oot niinku semmonen tyyppi, joka on tosi laiska niinku minä, mutta joka niinku, haluaa syödä terveellisesti, ja bonuksena se, että jos et osaa tehdä ruokaa, niin tän sä ihan satavarmasti osaat tehdä. Elikkä mulla nyt tässä on tofua ja sit on kasviksia, niin otetaan tofuja, kasviksia. Oho, nyt tuli vähän runsaasti, ei ihan noin paljon kansi laittaa yhteen. Sitten nuudelia. Ups. Plöts. Sillain, no nyt mä teen tätä yhdellä kädellä, niin on vähän hankala. Sitten vaan käärä sen rullaksi. Joo, mä en nyt handlaa tätä yhdellä kädellä, sorppa, mutta tajuatte idean, että näistä saa tällaisia tosi kätsiä rullia. Ja mulla on tapana ollut niin dippailla näitä eri kastikkeisiin. Edellisellä videolla tosiaan vilahti tämmönen Pekingin ankan kastike. Tää on siis tämmönen perinteinen, nimenomaan, siis perinteinen kiinalainen, nimenomaan Pekingin ankkaa varten tehty kastike, mutta tässä on semmoinen jännä juttu, että tää on aivan pirun epäterveellistä. Eli jos katsotte täällä tätä ainesosa, tai niin kuin, mikä tää on siis ravintosisältöä, niin tossa on sokeria, 43 grammaa sokeria sadassa. Elikkä se on saman verran kuin suklaassa ja leivonnaisissa. Eli siis tää ei todellakaan ole mitään niin kuin terveysruokaa. Joten en suosittele, että otatte tätä niin mitenkään niin kuin tavaksi käyttää tätä. Sitten jos et niin kuin saa käsisi tätä Pekingin ankan kastiketta, niin toinen hyvä kastike on tämmöinen kuin hoisin kastike. Ja tätä saa ihan perusmarketeista. Tämä muistuttaa, tämä on niin kuin lähestulkoon samanlainen kastike kuin tuo Pekingin ankan kastike, mutta ylläripylläri, tässä on sama juttu kuin Pekingin ankan kastikkeessa, eli sokeria 49,7 grammaa sadasta, eli siis ihan helvetin paljon. Siis jossain niin kuin on semmoista karkkia, jossa on niin kuin vähemmän sokeria kuin tässä. Joten sen takia mä tein tällaisen dippikastikkeen.
Tässä on siis ihan vaan soijaa ja sitten tänne on pilkottu valkosipulia ja chiliä. Mulla nyt on habanero chiliä, mutta tähän voi käyttää myös niinku ihan tavallista punaista chiliä. Ja suosittelen, että tähän käytetään jotakin vähän parempaa soijakastiketta kuin joku halpa pirkka joku, koska ne halvat soijakastikkeet on aika shaisen makuisia. Mulla itselläni on nyt tämmönen ihan perus kikkoman, mutta siis tästä tulee vaan parempaa, että jos käyttää sellaisia laadukkaita japanilaisia soijakastikkeita, mutta niitä ei saa ihan joka paikasta, että tää kikkoman nyt on ihan jees. Ja salaatti tähän, mitä mä oon käyttänyt, niin mä tykkään itse käyttää tällaista kosmopolitan salaattia, mutta tähän nyt saa totta kai käyttää ihan niin kuin mitä itse haluaa, tai vaikka kaalinlehtiä, jos niistä itse tykkää. Tämä dippikastikehomma on semmoinen, jonka mä itse opin Thaimaassa silloin, kun mä asuin Thaimaassa yhden paikallisen perheen luona, että ne teki joka päivä tällaista kastiketta. Ja sitä mukaan, kun tätä kuluu, niin tähän voi vaan lisätä tätä soijaa, että ei tarvii joka kerta niin pilkkoa uusiksi, että nämä samat rehut täällä, niin näitä voi käyttää siis jopa viikon täällä, että ne ei mene miksikään täällä soijakastikkeessa. Thaimaalaiset niin teki sillä lailla, että niiden niinku tapa syödä oli semmoinen, että ne joka päivä vaan keitti riisin, niinku valkoisen riisin, ja sitten sen jälkeen ne vaan kokos pöydän täyteen kaikkea niinku ihan siis niinku yksittäisiä lihoja, yksittäisiä kasviksia, ja sitten ne vaan dippaili niitä tänne kastikkeeseen ja söi riisin kanssa. Tämä on tosi kiva tapa syödä, että tämä niin kuin kuulostaa ihan älyttömän yksinkertaiselta, mutta tämä on niin hyvää ja niin monikäyttöistä, että tähän voi dippailla vaikka niin kuin lihanpaloja tai kasviksia tai sitten just tämmöisiä salaattirullia, mitä mulla on tässä. Eli mulla on tässä nyt tämmöinen salaattirulla ja mun kastike on tässä, niin sitten tätä vaan dippaillaan täällä ja safkataan. Ja sitä kuulostaa, tiettäkö, varmaan niin kuin ihan hullun yksinkertaiselta, mutta hitto tästä tulee hyvää. Ja näihin rulliin voi siis tosiaan laittaa sisään niin kuin oikeastaan mitä vaan. Et mun tapa kokata on semmoinen, että mä harrastan tämmöisiä niin kuin tosi muuntautumiskykyisiä ruokia. Eli niin kuin, vähän fiiliksen ja raaka-aineiden saatavuuden mukaan, niin vaihtelen sitä, että mitä mä tänne laitan. Tähänhän voi siis laittaa niinku mitä tahansa rehuja. Ja ton tofun tilalle voi laittaa niinku lihaa, kanaa tai kalaa. Tai sit vaikka jättää pois kokonaan. Et ihan niinku sillä lailla, mitä itse tykkää syödä. Et kuhan saa jostakin jonkin tasoisia salaatinlehtiä, joita voi rullata. Ja sitten näitä kastikeaineksia. Eli soijaa, valkosipulia, chiliä. Ja limemehu itse asiassa kans olisin voinut hänkeä tuonne kastikkeeseen. Niin, näitä voi siis pilkkoa näitä kasviksia niin kuin viikon tarpeeksi etukäteen. Sillä että tarpeeksi iso toi rasia vaan kaikki kasvikset sinne ineen ja jääkaappiin ja kastike jääkaappiin. Niin sitten ei vaadi mitään kokkailua eikä mitään. Että sillä lailla yksi päivä viikossa kun jaksat pilkkoa, niin saat sillä niin kuin ruuat tehtyä. Ja tää on tosi terveellistä. Tässä on paljon kasviksia, ei mitään ylimääräistä shittia, helppoa kuin mikä. Ja semmonen huomio vielä, tuli sieltä chilejä. Joo, niin semmonen huomio vielä, että mä oon siis, nyt tein tästä tämmösen hassun nuudeliversion, eli mulla niin kun, tämän rullan sisällä on jo valmiiksi nuudeleita, mutta mä oon joskus, tai aika useinkin tehnyt sit semmosia rullia, että mä laitan sinne pelkkiä kasviksia, eli jos et jaksa noiden nuudelien kanssa säätää, niin ne voi jättää pois ja sit vaikka keittää riisiä. Et mä oon tosi monta kertaa tehnyt sillä lailla, että mä oon niin kun keittänyt ihan valkoista riisiä, syönyt sitä kupista ja sit mulla on niin kun sen lämpimän riisin lisäksi sitten näitä tämmösiä rullia. Mut nyt mä kokeilin tämmöstä nuudeliversioa vaihteeksi, koska mä siis syön normaalisti ihan sikana riisiä, niin nyt jotain muuta välillä.